Heipä hei kaikki ja tervetuloa jälleen uuteen jaksoon operaatio Letsit takaisin huipulle. Ja edellinen jaksohan oli se Youth Intake, missä saatiin yksi maailmanluokan puolustajajoukkueeseen tai tuleva semmonen. Mutta miten ne sen kun pelit meni, meinasinkin vahingossa jo näyttää silloin Youth Intake-videon lopussa. No, nyt voidaan kurkkaa. Ei mitenkään hirmu huonosti. Edellinen videohan oli se 2-0 tappio Genoalle. No, heti perään otettiin 2-1 turpaan Roomalta. Johettiin ottelua 1-0 Padovanin maalilla. Yritettiin puolustaa, mutta lopussa se ei sit vaan onnistunut. Ja kotipeli, niin totta kai lähdettiin rohkeasti hyökkäämään. Ei mitään hävittävää Rooman tasosta joukkuetta vastaan. Ja olisimme voitu hävitä pahemminkin se ottelu. Meillä oli kumminkin 2 clear cut chanssia, 1 half chanssi, 46% hallintaa. Mutta lopulta se ei sit vaan riittänyt. Strootmani teki sen maalin. 86 minuutilla taisi olla joku kulmapotkun jälkitilanne, hässäkkä taas, joku semmonen, ja sieltähän se pallo sitten tietysti maaliin tiensä löysi. Sille nyt ei vaan voitu sitten yksinkertaisesti mitään. Sen jälkeen hieno 2-1 voitto Torinosta. Graziano pelejä, missä penaltin 20 minuutilla, mutta onneksi saatiin 2 maalia silti. Eikä vieläkään saatu pelattua nollapeliä, koska tyhmä rankkari Carlos Fierro pääsi tekemään siitä maalia. Myös tässä pelissä rohkeasti, vaikka oli vierasottelu, niin lähdettiin hyökkäämään. Ja ihan hyvin mun mielestä tilastollisesti, vaikka vastustajalla enemmän laukauksia on, niin aika tasan kohti maalia. Ja clear cutit 4-2 heille, mutta meillä oli niitä half chance 5, heillä 2, 51-49, tasan hallinta, tasainen peli. Onneksi pystyttiin kaivaa se voitto. Voitto sieltä, mutta sen jälkeen taas niin kun kotipelissä oli vaikeaa. Huomaatte, niin kun 81 ja 90 minuuttia. Melkein heti oikeastaan sen jälkeen, no, katsotaan. Siis tähänkin otteluun lähdettiin hyökkäämään. Miksi ei? Miksi ei? Ja hyvin se toimikin. Hetemai, kauden toinen maali, hieno vapaapotkumaali. Suoraan vaparista pallo reppuun ja taisteltiin. Ja lopussa sitten päätin, että ruvetaan puolustaa tuota voittoa. Siinä pikkasen alta 80 minuuttia. Vaihoin taktiikkaa puolustavammaksi, niin heti vastustaja iski 2 maalia. Jos tilastollisesti katsotaan, niin otteluhan oli tasainen. 15-9 molemmilla laukaukset. Half chance sitten, no 1-2 Milanille. Meillä oli hallinta. Clear cutit 3-4 Milanille. Onasin laukaus oli kaukolaukausmaali ja Polin maali oli taas kulmapotkun jälkitilanteesta. El Sharavi missasi penaltilla laukoi suoraan päin Stanekia, eli toinen otteluputkia, missä meille niin kuin vihelletään vastustajalle rankkari meitä vastaan. Ja olin kyllä pettynyt. Samaten tähän olin vielä ehkä enemmän pettynyt. Jälleen kerran. Tämä meidän 4-4-2, muutettu 4-4-2 on toiminut hyvin. Tänään se ei oikein hirmu hyvin toiminut, jos katsotaan tilastoja, niin Bologna oli selkeästi kyllä parempi joukkue. Mutta nämä on vaan semmoisia pelejä, että ärsyttää varsinkin näin myöhään ottelussa päästään maali. Onneksi nyt sitten Christian Rae tasotti nyt meidän puolelta sitten 90 minuutilla. Ja saatiin se tasapeliottelusta. Sarjataulukossa tällä hetkellä ollaan 9. mutta kun huomataan, niin
Milani on matkaa 9 pistettä, Empoli on 2 pisteen päässä, sitten Fiorentina on jo 7 pistettä matkaa, mutta taaksepäin onkin sitten 4 pisteen päässä on Torino, mikä on 15, eli taitaa olla aika lailla tässä niin kuin 9 ja 15 välissä ne saamat, ja eihän tosiaan niin Perugiakaan ole kuin 14 pistettä. Pistettä takana 8 ottelua jäljellä. Miten se näyttää täällä? Niin, nyt ei voida enää sarjavoitosta taistella. Eli ollaan joko sijoilla 2-20. Kuten huomaatte, Rooma johtaa sarjaa. Juventus on hävinnyt 6 ottelua. Niillä oli huonompi jakso tossa ja näyttää sillä, että Rooma tänä vuonna vie mestaruuden jo 7 pistettä Juventusta edellä. Mutta lähdetään Palermo-otteluun, ja Palermohan on siellä sarjataulukon pohjalla, ja jälleen on pari loukkaantumista ja pelikieltoja alla. Otetaan Abate tonne. Svento on palannut pelikuntoon. Voitaisiin laittaa se suoraan avaukseen. Duncan loukkaantui viime ottelussa. Tää Rai sinne. Lassarin pitää penkillä. Shunu. Kukas täältä joutas pois? Rasevic on pelikiellossa. Otetaan ton tilalle. Kariini tulee Vrasevicin tilalle sinne puolustukseen näin pyöräytellään tätä palettia. Tuodaan Lombardo Kaan tilalle, joka on huonossa kunnossa. Ehkä mä sitten kumminkin tuon Lassarin annan olla tuolla. Ja tuodaan Masekki Hetemain tilalle sinne avaukseen ja Nurion tilalle Neutton sinne puolustamaan. Stanek saa jatkaa maalilla. On jo itse asiassa, kun katsotaan, niin taidoissa edellä tota Rosaattia, joten se saa nytten sitten enemmän peliaikaa. Lähdetään jo katsomaan. Pitäisi olla periaatteessa meille helppo voitto. Palermo on, kun katsotaan täällä, niin on ihan pahnan pohjimmaisena. 22 pistettä, vaan 5 ottelua voittanut. 7 tasapeliä. Edellinen peli meitä vastaan tasaan. Ja toivotaan, että nyt kotiottelu, nyt pistetään tuulemaan ja saadaan hyvää tulos. Ainakaan Burns ainut, joka no on siellä sentään Karini, joka look happy also myöskin. Ja toivotaan nyt, että voitto irtoisi. Lassari hyökkää jo heti laidalta, pistää palloa boksiin, mikä on hyvä merkki. Toivotaan nyt, että saataisiin heti tähän alkuun johtomaalia, vaikka pystyttäisiin pitää se nollapeli. Nollapeliä pidetty tällä kaudella kuin 2 kertaa. Aina on joku rankkari tai kulmanpotkuhässäkkä tai jotain suoraan vapaarista. Niin pystyttäisiin pitämään nollapeli kerrankin. Pönssillä pallo ja no, se oli lyhyt juttu. Jaha ja ei. Ja paitsi jossa Aguirre. Nyt meillä on retain possession ja vastustaja pitää palloa enemmän kuin me. On jotenkin niin hassu tilanne. Mitäs nyt Abateilla siellä? Masekki Abate pallo boksiin, Padovan puskee, mutta puskee yli maalin. Nyt meillä ei olisi kyllä varaa tuhlailla näitä paikkoja.
paikkoja, vaan tehdään ne maalit. Me tarvitaan niitä pisteitä. Sarjapaikkahan on aika lailla varma. No, ei se sata varma vielä ole. Toki voidaan tippua vielä, mutta aika ihme olisi, jos 40, yli 40 pisteellä tiputtaisiin Serie B:hen. Serie B:hen, vaan kyllä mä uskon, että pitäisi voitto tai niin kuin sarjapaikka säilyä. No niin, me ei olla taas niin kuin saatu mitään aikaa ja hallinta vastustajalle jotenkin niin hassua, että Milania ja Roomaa vastaan me pystytään pelaamaan ja luomaan paikkoja, mutta sitten joku Palermo, mikä on sarjan jumbo, niin niitä vastaan me ei saada mitään aikaa. En kyllä ymmärrä. Ymmärrän, mistä johtuu, moinen. Sanotaanpa aggressiivisesti, että demand more. Pitäisi nyt pystyä ihan oikeasti pojat sitä palloa pitämään ja tekemään. Et vähintäänkin se yksi maali. Nyt on neottomilla pallo, mutta pelaa alaspäin. Masekille laitaan. Ei mitään. Vastustaja käy poimimassa kuin Marjan pallon sitä jalasta. Karinilta hyvä taklaus. Nyt olisi vaan pitänyt mennä vielä eteenpäin. Eteenpäin nyt näyttää pahalta. Akuire, meni läheltä ohi. Sitä ainakin taisi osua ja torju hienosti. Mutta ei taas niinku mitään. Mä en tiedä enää, mitä tässä pitäisi tehdä oikeasti. Tuodaan Pele kentälle. Tuodaan Svento kentälle. Toivotaan, että he muuttaisi vähän pelin kulkua. Nyt on vapaapotku. Svento antaa boksiin, mutta jää vähän vajaaksi. Karinilla pallo, Rae, Burns, nyt pallo boksiin, Svento, Pele laittaa pallon reppuun. Vihdoinkin se Graziano Peleen tulppa sieltä vähän lähtee pois. Missattu rankkari, pelaaja näytti jo sen jälkeen, että maansa myyn suoraan tolppaan, mutta nyt hienosti Burns ja aika nätti kantapääkikkä, että ottaa ei Pele epäonnistu. 60 minuuttia on pelattu nyt. Nyt pidetään se. Mielellään toinen maali tähän vielä, niin sitten näyttää hyvältä. Svento pelee boksiin. Ei mitään rankkaria tule siitä. Nyt vaan puolustusta ja palloa pois. Ei saa Lombardi taklattua. Bertolaccille paikka ylärimaa. Nyt se pallo vaan pois sieltä omalta maalilta. Ei nyt. Lombardo ottaa loukkaantumisen, pakko vaihtaa. Tuodaan nuori Shuhu kentälle. Kentälle otetaan Lombardo pois. Lombardo pois, 68 minuuttia pelattu. Pallo meillä sen laidalla. Masekki hienosti taklaa sen. Saa pallon, pelaa Peleille. Tuli hyvä paikka, mutta Uikani torjuu. Laukaus vähän epäonnistuu. Masekki on ollut myös tosi hyvä nyt viime ottelussa, mitä on pelannut. Oli edellisen, oli pelikielon takia poissa, mutta sitä edelliseen kaksi syöttöä. Pelottaa vaan noin meidän topparit, kun molemmilla on keltainen kortti. Kumpiko sen toisen keltaisen ottaa. Ei nyt vaan se pallo pois. Nyt Pelee perään sinne, hyvä. Haastoa. Masekki löytyy laidalta vapaana. Pystyykö pelaa boksiin? Pystyy, mutta vastustaja purkaa. Siellä olisi ollut Burns laittamassa Marjaa maaliin. Ai, nyt paha tilanne. Päästään purkuun. Ei mitenkään vakuuttavaa ole tämä meidän pelaaminen ollut. Tämä on Bushire up pois. Palloa laitaan, siellä on hyvä Neuttonille pallo ja nyt rauhassa Svento, Neutton, takaisin Sventolle ja Neuttonille, Sunu, Svento ja Peleille läpi, nyt vaan rohkeasti sinne ja palloa maalille, ei pelaa Raille taakse, Abate tulee Burns, pääseekö vielä uudestaan, ei pääse, siinä oli hyvin rakennettu paikka, mutta ei siitäkään saada maalia aikaan. Pelottaa vähän oikeesti, kun meillä ei oikeesti nollapelejä oo. Hyvä Karinen riisto.
Uskotan sen, kun minä sanon, että tighten up. Uikanilla pallo. Nyt pitäisi antaa painetta vähän sinne. Ei keskeltä yksin läpi. Hyvää puolustusta, hyvää blokkausta. Pelee. Nyt pallo... Mikä taklas toi oli? Eikä tullut mitään. Huhhuh. Siitä olisi kyllä mun mielestä kuulunut kortti. Muutetaan defensiville. Kerkeekö enää muuttaa? Instruction is to waste time ja much lower tempo. More direct. Narrower. Close down more boys. Rakkilla pallo. Nyt sieltä Saanekin pura. Hyvä. Katoin, että jää lyhyeksi syöttäjä vasta, että pääsee väliin, mutta ei. pallo laitaan ja hyvää puolustamista. Sieltä kuka se oli? Neuttonilta. Ja nyt on pallo siellä, pelee perään, juokse. Yes, viime hetket ja saatiin, oli vähän scrappy win, mutta saatiinpahan se voitto. Ja Graziano pelee varsinkin maalintekijänä, tärkeä maali hänelle ja pidettiin nolla. Se on hyvä juttu aina. Kauden 11 voitto, 10 tasuri, 10 tappiota. Maaliero on vähän miinuksella. Nyt ollaan siellä 8. paikalla ja 8. paikalla ja eiköhän tämä nyt ala viimeinkin sitä sarjapaikkaa varmistella. Rooma pelasi tasaan, miten se pelasi Juventuksella iltapeli, katsotaan miten käy. 1-0 voitto, tiukentaa tilannetta edelleen siellä kärjessä. Lucky Lecce celebrates unlikely victory, oli vähän jo ja pelee ensi goal draw. Paljonko sillä oli edellisestä maalista? 11 tuntia edellisestä maalista aikaa. Johan se oli aikakin. Miten sarjataulukko? Roomalla 4 pisteen ero Juventukseen, kun 7 matsia jäljellä. 7 matsia tekee 21 pistettä. Eli 49 on se maaginen luku, mihin nämä voi päästä. 49 ja meillä on 43, eli 6 pistettä periaatteessa riittää meille. 6 pistettä periaatteessa pitäisi riittää, eli 2 voittoa pitäisi riittää lopuista otteluista varmistaa meille sarjapaikka. Mitkä ne olisi? No Ternana on varmaan toinen. Fiorentina me ollaan voitettu. Empoli kotona voi olla hyvä. Mutta sitten kun katsotaan Juventus, Lazio, Sampdoria ja Napoli. Kaikki on meidän edellä. Niin on myös Fiorentina. Empoli on takana. Empoli ja Ternana ottelut on ne tärkeimmät meille. Ja sattuu sopivasti. Ternana onkin se ensi kuun viimeinen ottelu, mikä pelataan sitten livenä. Eli siinä voi jopa periaatteessa varmistua meidän sarjapaikka, jos ei ole sitä ennen jo kerätty tarpeeksi pisteitä. Joten, kiitoksia jälleen seurasta. Palataan asialle, kun palataan Ternanaa vastaan. Ja totta kai Board Conference Update ennen kuin lopetetaan se video. Toinen kerta jo, kun tämmöistä sattuu, mutta joo. Untouchable Job Security Confidencessa. Club Stature 82%, Competitions 95%, aletaan lähestyä sitä täydellisyyttä. Club Wages noussut 92%, muistaakseni edellisellä kerralla se oli siellä 70 tienoilla. Ja Squad Harmony totta kai 100%. Serie A menestys on se pääjuttu. Edelleen Graziano peleen otteet on... Mihin fanit ei ole tyytyväisiä ollut, eikä pidäkään olla. Kaveri on iskenyt vain 5 liigamaalia. Toivottavasti nytten toi edelliskuun, muutetaan treeni tässä samalla, edellisen ottelun maali vähän avaa sitä lukkoa siellä. Ja toivottavasti nyt ensi kaudelle saataisiin hyvä tulos. 1,5 miljoonaa profiittia. Mikä on tosi hyvä. 149 000
tuotemyynneistä 930 paitaa, 139 non-domestic paitaa. Edelleen TV Revenue on se suurin, mistä on tullut rahaa, ja Player Wages on se suurin, mihinkä on, niin kuin, mihinkä on käytetty rahaa. Treenipuolella Lassari, nyt kun on päässyt pelaamaan, niin on parantanut otteitaan, no ei mitenkään hirveästi. Muutamia juttuja, siihen ei hirveästi kannata kiinnittää huomiota. Christian Rye, mikäs sillä on? Current ability on 3,5 tähteä, potential ability on 3,5 tähteä, mutta silti vaan taidot nousee kaverilla. Transfer, katsotaan, ei ole kukaan kiinnostunut. Enkä varmaan myöskään, vaikka kaverista oltaisiin kiinnostuneita. Ivan Marking paranee, longshot paranee, crossing, dribbling, finishing myös. Ja noi mentaaliattribuutit on ihan hyvällä tasolla. Flairkin nousussa, mikä on hyvä. Tekniikka 14. Strength hyvä. Nopea kaveri, hyvä fyysiset ominaisuudet. Kaikki kohdallaan kaverilla. Ivan Vrasevic, totta kai. Meidän järkälle siellä puolustuksessa. 18-vuotiaana on jo pelannut 15 liigapeliä ja 6-7-7 on mun mielestä aika hyvä. Quicknessia edelleen tuolla, hyvä positioni on kympissä, on kehittyy noin hyvää tahtia. Mun mielestä kaiken kaikkiaan yksi parhaista puolustajista meillä, mikä on tällä hetkellä. Kraseno-pelejä on siellä heikommalla puolella. Finishing on laskenut, longshot laskenut, jumping reach on laskenut. Aika lailla pettymys ollut kyllä. Toivotaan, että ensi kaudella on vähän parempi. Nuuri on myöskin kärsinyt tosi paljon loukkaantumisista. Ja edelleen tälläkin hetkellä taitaa olla kaveri telakalla. Ja sen huomaa taidoissa, ne laskee, mutta ikä oli 22-23 nytten, eikä sitä potentiaalia puoli tähteen jäljellä, ei voikaan olettaa, että hirveitä kehitystä tapahtuisi. Jonas, pyrin käyttämään nyt tämä etunimeen Jonas, Shuhnu, kuulostaa niin hassulta, on myöskin taidot, no fyysiset taidot on laskussa, ihan selkeä syykin siihen on. Se, että kaveri on ollut loukkaantuneena. Pistetään strength-treeni puolelle sinne saadaan strengthiä ylöspäin. 19 vuotta ikää. Niin, kun täällä lukee, että this player already has a senior role with the team and cannot be tutored. Mä en ymmärrä, että mistä se johtuu. Onko siinä joku tietty määrä seniorijoukkueotteluita, niin kun hän on pelannut 6 matsia, niin miten 19-vuotiaalla kaverilla voi olla seniorirooli joukkueessa? Vai onko se, että se on joku tietty taitotaso, nykyinen taito, jos katsotaan täältä, niin sehän on meidän paras attacking midfielder, central midfielder, sen neljänneksi paras. Onko se, että joku tietty taitotaso, niin sen jälkeen ei voi tutoroida. Mun mielestä on jotenkin niin hassua, että nyt me ei saada kaverille tuutoria ja sen mentaaliattribuutit jää hiukan vajaavaisiksi mun mielestä. Jos joku tietää tarkalleen, niin voisi kertoa. Muuta ihmeellistä ei ole tapahtunut. Edelleen odotetaan näitä UC Training Facilities parantumisia 24.9.17. aloitettu ja 11.10.18 loppuu, eli noilla puolisen vuotta aikaa ja puolet aika lailla sitä on valmiinakin. Joo, nyt lopetetaan video ja palataan sitten Ternana-ottelun kynnyksellä asiaan. Morjens!